Kokkelis, kokkelis, ylläri, pylläri. Nyt ollaan matkalla tonne läntiseen naapurimaahan ja siinä menee Silja Laini, Silja Sereneidi. Siellä on sataman maailmanpyörä. Kustaan miekka. Mikä tää on cheddar? No mä otan cheddaria sitten. Mikä se on? Kouda, no toi on tosi mieltä. Kato kyllä se. Yhdelläkin kädellä. Ihanaa. Narahti. Kiitos sitten. Oho, riittää selvä. Hyvä muuten oli. Torres. No. Siinä on Taffellandia. Aamupala. Tässä on kumppaakin. Sun piti maksaa tos vielä. Siellä rupeaa aamusarasta. Se on villisikaa tää makkara. Maistetaan. Se on ihan yes. Mä hakeen sitä tuoremmin. No. Okei. Okay. Vaahtera siirappisetti. Siellä on 4 joutsenta. Sitä ollaan niinku Tukholmassa. Jaa, täällä niitä sukellusveneitä kai jossain nyt sit tonne. Joo, kävellään tuonne. Coca-Cola Light. Halloweenia mainostetaan. Se on aika pikkuja tekee tässä. Mokkalatte. Tultiin taksilla takas, ei jaksanut kävellä. Kai me mennään potskiin, vaikka kello on vasta 14.41, ei jaksa nää. Come on ketchupi, come on, come on. Kestää liian kauan. Maistaa villisikaa. Mikka juttu. Kato meinas. Otetaan brownies. Meininkiä. Mikä viini se oli? Tää valkoviini. Siellä mennään. Åland Mariehamnia. Pitäis täällä seuraavia maaplänttejä. Tossa. Tossa mennään. Se on Ahvenanmaa taas. Vaikka ei sinne mitään näkään, mutta siellä me ollaan. Siinä on Rosella. Paskapurtila. Ei oo ristin sielua laivalla. Tää on kyllä niin tyhjä.
Elikkä mikäs silloin on parempaa kuin lähteä aamupalalle? Ei tarvitse himassa sitten vetää breakfastia. Kaat, niillä nyt onkin aika pärjää. No niin, nyt tullaan Kustaan miekkaan taas. Miekkaa kuseksimaa. Siinä on toi Suomenlinnan puoli. No siellähän se sukellusvene pilkottaa. Siellä se on. Tulkaa ruottalaiset hakee sieltä vaan sukellusvene. Siellä se on. Täällähän on lunta joka puolella noissa saarilla. Täällä on tullut lunta sillä välin, kun meikäläiset kävi tuolla Ruottissa. Näköjään. Täällä on täys. Täällähän on täys talvi päällä. Saatana. Mä lähden takas Ruotsiin, helvetti. Helvetti. Paskaa, mä oon täynnä. No, on. Ei mut kun morjes.